Täältä voi ottaa vähän tukea. Tervehdys! Tultiin Ainon kanssa erämaahan eli tähän lähimehtään ja nyt olisi riipputeltta esittelyssä. Eli en ole vielä testannut, eilen tuli postissa ja sanon tähän erikseen, että ei ole kaupallinen yhteistyö, vaan omalla vähällä rahalla ostettu ja katsotaanpas, pannaan tää tuohon puuhun riippumaan ja katsotaan ensivaikutelmat, että miltä tää vaikuttaa tää vekoti. Elikkäs mukana tuli nuo kaikki ripustustarpeet, eli puuhalaajat ja tämmöset, mikä slingi tää nyt on, millä saa kiristettyä. En oo paljon näitten kanssa pelannut, että katsotaan meneekö sormi kuinka pahasti suuhun. Uskoisin, että ei hirveän pahasti. Siinä on nyt narut, niin pistetäänpäs tämä seuraavaksi. En tiedä tosta etäisyydestä, että miten sopiva lienee. Kohtahan tuo nähdään. Iskö tää on musta tää kamera? Ei haittaa kuvaa. Okay. No niin, leväytetään tuo makuualusta sitten seuraava. Otin sähköpumpun nyt mukaan, kun sillähän tää menee reippaasti täyttämään. Tää on tätä helppoa retkeilyä. Noin, eli tässä makuualustassa tulee myös tuo pumppupussi mukana, eli ei tarvi pumppua. Otin itseäni säästääksi. Tää on aika iso makuualusta. Eli täällä on taskut, mihin pitäisi mennä tän makuualustan. Katsotaan mitä tässä tapahtuu. Täältä voi ottaa vähän tukea. Mitä siinä tapahtuu? Ai kun tää pitää olla kato täällä. Siinähän kävi hyvin. En oo tosiaan pelannut noitten kiristysten kanssa. Ainolla jo oli sellainen ilme, että nyt se ukko kuoli. Mutta en kuollut, ei käynyt kuinkaan. Vähän kävi maassa, mutta no problem. Elikkä nyt se on silleen niin kuin pitää. Katsotaanpas, Aino saa toimia kuvaajana, katsotaan miten se toimii. Noniin, uusi yritys. Otetaan tää hyttysverkko sit aikaa pois. Mä vaikka lerpahan tonne maahan. Kyllä. Joo, mun täytyy vielä levityspalat laittaa tohon, nehän mä unohdin. Eli tämmöset tulee vielä, nää on hiilikuitua. On köykäs. Noin. Sitten vielä toinen. Kokeillaanpas vielä. Nyt täällä on vähän paremmin tilaa. Joo, kyllä se ainakin pystyssä pysyy. Vähän taitaa olla makuualusta vajaa täytetty. Ja pää on vähän alempana kuin saisi olla, mutta ihan hauskan tuntunen vekoti. Täällä on tosiaan tilaa nukkua. Korkeutta on jonkin verran. Istumaan varmaan mahtuu. Täällä on tää yläremmi, eli tästä voi aina ottaa tukea kun nousee. Tällä lailla näin. Joo, mutta viritetäänpäs vielä se tarppi. Eli tähän kuuluu tuo Silpoli-tarppi. Tähän saa myös Dyneema-tarppi. Mutta se on tosi kallis sitten tuo paketti. Eli tää on, mitähän tää oli, 600 varmaan tämä vekoti. Niin se on aika hinnakas. Mutta hauska idea minusta ja halusin kokeilla. Katsotaan mitä tästä tulee. Eli tämmönen tarppi. Tästä luin arvosteluja, niin osa oli sitä mieltä, että ei ole kovin hyvä. Tämän vetoketjun kanssa esimerkiksi oli monella ongelmia. Mutta katsotaan. Eli tämähän menee sitten, jos tää tarppi on sysi huono, niin tähänhän voi laittaa sitten oman tarpin. Eli täällä on tämmöset reijät, josta tää karabiini tuodaan läpi. Siinä on toinen puoli. Siinä on toinen puoli. Eli
tän tarppisysteemi. Tänään saa viritettyä kokonaan auki. Tietysti voi käyttää ilman tarppia. Ja sitten tän saa semmosen Storm Mode. Mä meinasin kokeilla tää Storm Mode, että minkä näköinen tää on. Eli siinä se on Storm Modessa. Se on siis täysin suojattu. Täältä tulee sitten sisältä vielä tommonen alalipaare kiinni. Ja täältähän voi halutessaan vetää sitten kiilalla, narulla ja kiilalla kiinni. Eli katsotaan Storm Modessa tuolta sisältä. Tää on nyt vähän turhan löysällä. Niin kuin näköön, niin se repsottaa. Eli tää saisi olla vähän isompi väli kuin mitä normaali riippumatolle ehkä minun mielestä. Mutta katsotaanpa. Elikkä silloin kun se on Storm Modessa, niin täältä liepeen alta mennään. Ja täällä ollaan. Eli tää on nyt vähän turhan löysällä, luulisin. Saisi olla jonkin verran kireemmällä. Ja myöskin tää makuualusta, niin tää saisi olla vähän täyempi. Eli tuolla makuualustallahan tää tehdään sitten tää jäykkyys tähän. Mutta ei tää nyt hullumman tuntunen oo. Ja tosiaan tässä pitää vähän niinku keskittää itsensä, kun täällä makoilee, niin silloin se toimii oikein. Ja nyt kun tuo tarppi on tuossa kiinnitettynä, niin sitä ei tarvii enää ottaa pois. Eli tän voi pakata tarppi samassa kuin tämä riippumatto-osa. Mutta voitais katsoa se pakkaaminen vielä. Eli tämä on tosiaan minun eka kerta tämän vehkeen kanssa. Ja sen huomaa, ei ihan ole vielä hallussa, että mitä tässä pitää tehdä. Mutta semmoista se on opettelua koko elämä. Ja tosiaan niin nuo päädyt saa tuolla lailla auki. Ne on vetoketjulla ja siellä on semmoiset klipsut. Tuolta on kassapääty auki. Tai sitten ne saa kiinni tai osittain auki, kumminko haluaa. Itse varmaan enimmäkseen tulee käytettyä niinku avonaisena, että on mukavat näkymät tuolta. Joo niin, ja tosiaan, katsotaanpas vielä yksi asia tässä. Tännehän tulee alle semmonen tavaran säilytystila. Katsotaanpas se nyt seuraavaksi. Joo, eli tämmönen tulee tonne alle. Saa sitten varastoitua, vaikka päivävaatteet pysyy todennäköisesti sateelta suojassa. Ja mitä sinne nyt haluaa laittaa? Pannaanpas tää kiinni. Eli siinä. Mitä siinä nyt on tilaa? Kyllä tonne päivävaatteet ainakin menee. Niin, ja sitten tässähän on vielä tämäkin. Elikkä jos haluaa tämmösen vähän niinku sohva-asennon tähän. Elikkä päätä vähän niinku ylöspäin. Sekin onnistuu. Joo, semmonen vekooti. Viikonloppuna ensimmäinen reissu tällä. Ja tälleen kun on tässä, niin vaikuttaa tosi hyvältä. Ei niinku, no ainahan näissä hinnakkaissa varusteissa on se, että toivottavasti ne kestää käyttöä. Se mulla siinä on se vähän niinku pahin peleko. Tää itse konstruktio niin vaikuttaa ihan tosi hyvältä. Ei tästä ole sinänsä mitään epäilyksiä, mutta kunhan kestäisi. Pitäisi olla laadukkaita materiaaleja. Tää ei ole ensimmäinen malli tätä. Tää on niinku köykäinen malli, tästä on niitä painavempia tehty jo vuosikauet. Että luulisin, että ne on saanut se hiottua, että ei ole ihan susi, mutta se nähdään käyttäessä. Katsotaanpas vielä tää, että miten tää laitetaan paketti. Makuualustasta täytyy sen verran sanoa, että oli aika vaikea saada ilmat siitä pihalle. Noin. Annatko aina se iso mustan pussin sieltä? Katsotaan mahtuuko tänne. Eli varmaan vaatii vähän opettelua ja totuttelua, niin kuin nyt vähän kaikissa vehkeissä. Täytyy ensin päästä vähän sinuiksi näiden kanssa. Kyllä se sinne mahtuu. Tässä oli tehty hyvä pussiratkaisu. Nämä on monesti niin ahtaita, että kylmillä sormilla ei saa pakettiin muuta kuin hirveällä taiteilulla, niin tää meni ihan sujahtamaan. Tässäpä kaikki tällä kertaa. Seuraava video onkin sitten, lähden retkelle tämän kanssa ja opettelen ja totuttelen ja katon, että onko hyvä peli vai oliko ihan kutiostos. Nähdäänpä seuraavassa videossa. Moro! Tuo aina sanoo hei.